Ja tervetuloa tähän Frontendin lopputyöesittelyyn. Mulla on täällä tämä localhosti. Näin just äsken vielä tämän vedin tyhjäksi tämän tietokannan, koska täällä on aina vähän ongelmia, kun tänne kaikki vähän laittelee mitä sattuu. Eli aloitetaan nyt täältä näyttämään. Täällä toimii nämä perussorttaukset molemmissa ja sittenhän täältä voi myös etsiä. No niin. Noin, kaiken näköiset pitäisi sieltä saada tehtyä. Tehdään sitten meille tänne vaikka yksi customeri. Katsotaan toimiiko se. Sehän voi olla vaikka minä. Ja tuommoinen ja pistetäänkin itsemme kotikuntaa Kuhmoa ja Timo. No ihan sen sama mitä siinä lukee, mutta jotakin lukee kuitenkin. Pistää kato vielä lapsuuden vanha puhelinnumero sinne, kodinpuhelinnumero. Ja sinnehän se tuli. Muutetaan tätä sen verran, että muutetaan oikea osoite. Leväälahden tie 9 ja siellähän se on. Ja eli edittikin toimi. Export customers, no niin. Katsotaan mitä sieltä tulee, kun se avaa ton kasin. Onko sinne tullut Timo Lampinen ja Gmail? On se siellä alimpana, se on. Näin. Eli export-ominaisuus siellä toimii ja ja sitten me voidaan vielä lisätä tänne joku training-sessiokin, ja täällähän on tämä, ja lisätään kuule aamu 9:45, niin tämmönen kiva 45 minuutin power walk. Sehän on mukavaa, ja pistetään se vaikka että se on minun tässä. No sinnehän se tuli, vai tuliko? Tuolla se on joo, ja löytyy varmaan vielä, kun minä etin täältä näinpäin. Hyvä. Ja ennen kuin tuhotaan se, niin katsotaan, ilmestyykö se tänne minnekään. No kyllä, se sinne ilmestyy. Automaattisesti se ei näköjään tuu, mutta tuolla updateilla tulee. Elikkä ja sitten chartti, no ei näe mitään, paine saa updatea. Lähinnä mä tein tämän updatein sen takia, että se ei sit nollaa näitä kaikkia muita niin kuin samalla, että saattaa tehdä muuten vähän, että jos täältä aina lataisi, niin sit siinä voisi olla jotain niin kuin muita ongelmia, niin kuin tämä aina menee jotenkin tällaisen sekavaksi ja näin. Ja tässä mulla oli ulkoinen kirjasto Full Calendar käytössä. Ei ole mikään hirveän nätin näköinen, mutta onpahan kuitenkin. Ja niin kuin toimii ihan hyvin. Tässä oli semmoinen virhe, minkä mä huomasin, että tämän niin kuin mun mielestä aloitus niin kuin aika olisi pitänyt olla scroll time, että se on 7:00. Se mitä saa niin kuin aloittaa siitä, ja sitten voi mennä taaksepäin, mutta se ei niin kuin toiminut, ei vaikka mä itse sen yritin sinne asentaa. Siksi mä pistin tämän päivän alkamaan kello 6 ja asetin sinne sen scroll time 7, mutta aina se alkaa, koska sitten taas jos se olisi sieltä yöstä alkanut, tässä olisi niin paljon tyhjää, kun nämä on täällä loppupäivässä nämä kaikki toiminnot kuitenkin. Mites sitten meidän piti niin kuin kokeilla myöskin, että saa alkamme delete toimimaan. Palokko poistaa treeni, siellä on kato suomen kieltäkin vähän päässyt matkaa ja haluaisinko deletoida itseni, en, mutta täältä voin sen poistaa. Sinnehän se poistui. Ja miten käy tämän sitten? Kyllä se sieltä katoaa. Ja katoaa varmaan täältäkin. Buh. Ja aikaa me ei katsottu, mutta spinning 120 minuuttia. Sehän on hyvä katsoa, että laskeeko tämä oikein tämän. Spinning 60 minuuttia, joo, ja gym trainingi on tossa 120, 180, 225 ja
siellä se taitaa siellä, no niin tuossa aika pitkä, 225 on just. Se näyttäisi ihan oikealta. Ja tosiaan mä asensin tänne Verseliin. Ekaksi meinasin yrittää, että jos olisin asentanut rahtiin. Mulla oli siellä yksi, jota mä vielä halunnut poistaa. Ja sitten niin kuin ajattelin kokeilla vähän muuta. Myöskin ne ohjeet oli aika huonot. Niin mä kokeilin sitten ensiksi Netlifyta tai semmoinen, mutta se ei oikein tuntunut. Mutta tämä Verseli sitten oli jotenkin selkeämpi, siinä oli selkeämpät ohjeistukset. Oli mulla siinäkin ongelmia. Iso ongelma oli se, että mun GitHubin kirjasto ei ollut rakennettu, niin kuin, se ei mennyt siihen pääkirjastoon, vaan sitten piti siirtyä vielä, hakemistoon, ja minun piti siirtyä vielä toiseen personal traineriin. Niin mun piti osata asettaa sieltä se oikea paikka, että mistä se hakee sen tiedon, se varsinaisen applikaation, mutta nyt tämä päivittyy automaattisesti, eli aina kun mä heitän mainiin uuden, niin se pildaa tämän uudestaan. Ja tosiaan tämä kalenteri oli siinä mielessä, että tämähän on niin kuin sillä ulkopuolisella kalenterilla, mutta tämä ei jotenkin päivity, niin kuin, että tämä näyttää aina tältä. Mä yritin rakentaa siihen kaiken näköisiä use effect hukkeja ja muita, mutta ne teki sitten sen, että mä saisin kyllä päivittyä, mutta sitten se päivittyy koko ajan. Ja sitten se haki koko aika sieltä apista niin kuin uudestaan niitä tietoja, ja sehän ei ole tietenkään niin kuin se, mitä me halutaan. Se rasittaa kuitenkin sitä backendia sit niin paljon, eikä siinä olisi mitään järkeä, niin sanotaanko näin, että tämä ei näytä nätiltä, mutta sä tiedät jotenkin heti, että mitä tehdä. Niin kuin tietyllä tavalla käytettävyyden, että tämä on parempi ehkä semmoisen niin kuin tietynlaisen käytettävyyden ja sitten ohjelmoillisesti niin kuin parempi ratkaisu kuin se, että myöskin käytetään koko ajan nettiä hirveästi. Jos me mennään itse tähän niin kuin ohjelmaan, no tämä Customersa oli aika perussysteemi noudatti aika paljon sitä autokauppa-esimerkkiä, että siellä tehdään nämä column defsit ja ainut mitä mä huomasin, niin kuin, että tämä datahan oli hyvin tällainen, että näitä oli paljon, niin mä oon yhdistänyt täällä, koska ei noiden tarvitse olla erillisiä tietoja tässä. Samalla tavalla kuin etunimen ja sukunimi ei tarvitse olla erikseen, ne voi olla hyvin tuolla customerin alla. Sama myös tässä täällä, että saadaan nätimmän näköinen ja helpommin luettavissa oleva tällä tavalla. Ja sitten kun tosiaan pistettiin tuonne Export Customersiin, niin täällähän nämä tulee kaikki niin kuin kyllä omissa tiedoissaan, että täällä sitä tietoa ei ole ruvettu yhdistämään. Joku se ei tämän haunkaan kanssa ole mikään niin kuin ongelminen, joka on tehty siis AG-gridin filtteröinnin toimilla niin kuin nämä muutenkin. Muilla on lähinnä nämä buttonit sitten. Joo, mennään takaisin tähän koodiin. Mietitään, oliko tässä nyt jotain isoja ongelmia, mitä mulla oli liittyen tähän customeriin. No tässä ei ehkä ollut. Et tietysti nämä oli, kun nämä opettelijat, miten tämän nimen pystyy niin yhdistää, miten tämä niin toimii. Niin aina nämä on jollain tavalla uusia juttuja, varsinkin kun aika muissa kiireissä tätä nyt joutui tekemään, kun tätä ei ollut ehtinyt silloin aiemmin aloittaa. Ja niin täällähän on tosiaan sitten, että kun me pistetään tämä CSV-dataksi, niin täällä me otetaan tämä customers-mappi ja otetaan sieltä vaan, ettei linksiä ei tule sinne mukaan, mutta muuten niin kuin kaikki nämä muut tiedot otetaan ja ylös ja tallennetaan CSV-hen. Että lopulta tämäkin oli aika yllättävän yksinkertainen tehdä muutaman erilaisen videon ja nettisivun mä luin läpi ja niitähän joutuikin paljon sit muuttaa, koska siellä oli hyvin mainittu se, että ei saa tulla nämä editit ja deletet täältä niin kuin näkyviin, mitä on, niin se oli niin kuin hauskaa, että piti sitä alkaa miettiä. Ja sama homma, että ei kai siinä tehtiin vain yksinkertaisemmin, että mitä sinne tietoja laitetaan sitten sisälle. Sitten training-listassahan ehkä haastavinta oli just se, kun nämä oli erikseen, että piti saada tämä customer-tieto
Ja mä päädyin sitten semmoiseen ratkaisuun, että mä hain nämä GetTrainingsit ja Trainingsit erikseen. Toinen on siis niin kuin, että niissä on niin kuin, toinen oli, että siinä on tämä data ja toisessa tämä data ja mä näköjään yhdistinkin ne vielä tuolla tavalla. Niin justi se, joka on sitten tuo Trainings with Links. Ja sitten niin tässä haettiin molemmat ja sitten mulla oli erikseen täällä, missä mä yhdistin. Alun perin mulla oli jopa 3 tämmöistä, että ne haetaan kaikki omissa, mutta sitten mä ajattelin, että on sama hakea tässä yhdessä ja sitten yhdistää sen jälkeen tuon ID:n perusteella, että sitä kautta me saadaan tämä nimi ja nämä treenitiedot yhdistettyä. Meinasin, että sitten jälkeenpäin jossain vaiheessa olisi ollut helpompaa, kun sehän oli se linkkitieto myöskin siihen customeriin siellä treenissä, mutta eihän se lopulta olisi ollut järkevää millään tavalla, koska sitten sä olisit joutunut tekemään sen haun niin kuin yksittäisiä hakuja isompi määrä ja niin kuin ajatellen sitä, että kuinka paljon se rasittaa taas sitä backendia, niin sehän rasittaa enemmän sitä backendia, jos se tulee enemmän, vaikka ne onkin lyhyitä, niin nopeammin se hakee, mä luulen, että se hakee nopeammin tuommoisen isomman datamäärän ja lähettää sen, ja sitten se yhdistäminen tapahtuu täällä. Ei ole kuitenkaan merkittävästi isommasta datamäärästä niin kuin kyse. Mutta joo, toi oli niin kuin mielenkiintoinen tuossa toi. Ja sitten muutenhan tämä on tehty tällä perus CallDevs-systeemillä niin kuin tuolla muutenkin. Ja siellä autokauppa esimerkissähän meillä oli näitä esillä hyvin. Sitten mutta mitäs täällä oli teknologiana? No AG-gridia ja muista ja sitten täällä on nämä ad-trainingit on tämmöisinä omina bokseinaan niin kuin sitten toi, ja täällä on vielä käytetty, mä käyttänyt vielä tätä ad-training dialogue, en mä näköjään olekaan käyttänyt sitä jossain vaiheessa. Tässä oli monenlaisia vaihtoehtoja tehdä, niin. Ja sitten samalla customerissa on niin kuin samantyyppinen add customerissa ja edit customerissa samaa pohjaa käytetty. Täällä chartissa mä sitten käytin just sitä rechartsia, sitä, että meillä taittiin olla ehdotuksenakin, ja iso homma tässä oli vaan niin kuin sitten ymmärtää, että miten ne alkaa toimia keskenään, miten se data sinne, minkälaiseen muotoon se laitetaan, minkälaiseen muotoon mä sen täällä niin kuin teen, ja sitten että lasken ne yhteen, että siitä tulee semmoinen, minkä mä voin, niin kuin, että siinä on taas sitten dokumentaation luku. Ainut mitä dokumentaatiosta ei saanut, että sitä pystyviivaa, joka oli esimerkkikuvassa, mutta sitten mä totesin, että ei sillä kyllä ole nyt niin hirveästi. Täällähän näkyy nämä minuutit ja sen kyllä pystyy tuosta katsoa hyvin sen perusteella. Joo, ja sitten mennään meidän kalenteriin, joka aina tuolla lopettaa toimimasta kesken kaiken, ikävästi näin, mutta täällä tosiaan tämä päivitysongelma oli tässä se isoin homma, mitä mä niin kuin mietin, ja siis toki tämä tietysti, että alen tätä, no mistä se kalenteri on täällä, niin tätä full kalendaria käyttää näillä tietyillä. Mä ihan netistä vaan rupesin hakemaan, mikä olisi hyvä kalenteri, ja tämä oli yksi ensimmäisiä, jotka tuli vastaan ja näytti sillä helpolta, tai siis niin kuin suhteellisen easyltä, niistä mä ajattelin, että mä alan kokeilen tätä. Tämä on hirveän näköinen. Varmaan näitä värejä olisi vähän voitu muuttaa ja kaikkea, mutta onhan tämä niin kuin aivan kauhean näköinen tämä ulkonäkö tässä. Mutta ulkonäkö nyt oli toissijainen, että päästä saadaan asia toimimaan, mutta se joo tosiaan, tämä set scroll timehan pitäisi toimia sillä tavalla, että tämä asentaa, että tämä alkaa 7 näyttää ylöspäin, että se olisi ei tätä näköjään, tämä aina liikkuu vähän liikaa, mutta että alkaa tällä tavalla näkymään.
Mutta ei se toiminut, tämä ei toimi ollenkaan. Tässä on joku default timekin, mutta sekään ei niin kuin toimi. Se oli mun mielestä 7 se default time myöskin. Mites sitten niin tässä oli tämä, miten haetaan tätä tietoa, että mullahan on täällä, että mä en saanut sitä jotenkin toimia, että se niin kuin, se kyllä näkyy tuolla, että ne niin kuin tiedot haetaan silloin, kun tämä sivu ladataan, mutta sitten se ei suostunut jotenkin päivittää tätä. Mä kokeilin siihen monenlaisia erilaisia hukkeja ja muuta, ja osa oli jopa semmoisia, että se sitten kyllä toimi, mutta sitten se latasi sitä koko aika, eli tuli koko aika niitä apikutsuja, ja mun mielestä siinä on niin mitään järkeä. Ja mä en saanut tehtyä semmoista, mä yritin rakentaa semmoista apikutsua, joka olisi tehnyt yhden heti, ja sitten odottanut niin kuin vaikka 24 tuntia, että tekee seuraavan. Mutta ei se toiminut. Se vaan alkoi aina vallataamaan sitä, niin lopulta mä tulin siihen tulokseen, että tämä on parempi ratkaisu, että välillä joutuu, tai sanotaanko näitä käynnistäessä, kun tällainen käynnistää, niin joutuu sen tuosta hakemaan, niin se ei rasita sitä backendia niin paljon. Käyttäjälle se on tietysti vähän ikävämmän näköinen, mutta jos joku käyttäisi sitten, niin kuin, että on datamäärää niin kuin puhelinlasku tai muu tulee datan käytön perusteella, niin sieltähän sitä dataa yhtäkkiä tulee hirveästi, kun sekunnin välein tehdään joku kutsu, että ei se ollut niin kuin järkevä missään nimessä. Mutta joo, tämmönen kaiken kaikkiaan, ja CSV-kutsu, joo, se käytiin läpi, chartsit, kalenterit, päivittämiseen liittyvät ongelmat. Siinäpä ne taisi kaikki ollakin, että tämmönen tästä nyt tuli, ja kyllä mä nyt ihan tyytyväinen olen, vaikka tämä kalenteriosuuden tekeminen oli kyllä niin kuin vähän harmittaa, että mä en saanut toimia sitä just sillä tavalla, kun mä olisin halunnut, mutta nyt näin. Kiitoksia ja moikka!